Oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. 6. päivä joulukuuta. Eikä tunnu yhtään siltä. Tää on niitä harvoja joulukuukausia, jolloin musta ei tunnu yhtään jouluiselta. Yleensä ensimmäiset päivästä lähtien ruvetaan hirveästi laskemaan siihen, että joulu on 24 päivän päästä. Ja en tiedä, onko se sitten tää, että enää tässä iässä se ei ole niin iso juttu. Mutta tosiaan mä oon aina ollut semmonen joulutunnelman rakastaja ja mä dikkaan joulusta ja ylipäätään sit kaikista fiiliksistä, mikä siihen liittyy. Ja tosiaan tää on nyt se päivä, joka kuohuttaa kansakuntia. Koska linnan juhlat. Mä oon aina muksuna nuorempana kattonut just vanhempien kanssa linnan juhlia. Ja ihan vaan niin kuin kunnianosoituksena siellä tulee ne veteraanit ja muut. Ihan samalla tavalla kuin Tuntematon sotilas on katsottu joskus aikoinaan. Tosi kauan aikaa sitten just kokonaan. Nykyään se tulee jopa 11. Ja siinä ei mun mielestä mitään järkeä. Mutta ei paneuduta siihen asiaan, vaan paneudutaan siihen, että vastaanotto alkoi nyt. Joka siis näyttää tuolta. Sen mä katson sitä tosta, koska jostain kumman syystä mun telkkari ei löydä Ylen kanavia. Mutta tolta se näyttää. Ja ne on tällä kertaa Tampereella, kun ne on. Taitaa olla Tampereella. Tampereella, joo. Ja mä nyt katselen niitä tossa sivusilmällä ihan vaan, koska se kuuluu perinteeseen. Koska mä tiedän, että koko ensi viikon mä en ole kuuntelemaan niitä juttuja, lukemaan mediassa siitä, miten ihmiset haukkuu noiden muiden turhien ja vähän vähemmän turhien julkisten niin kuin pukeutumista. Ja tää tuntuu nykyään oikeesti siltä, että linnanjuhlat on vaan se yksi semmonen niin kuin kohokohta vuodesta, jolloin me saadaan tavallaan se yhteiskunnan kerma yhteen paikkaan, että me voidaan haukkua niin ja nälviin niitä. Ja se on oikeesti linnanjuhlat, okei, tietysti onhan niissä paljon syvempi tarkoitus, mutta siis se mikä tuodaan niin kuin esille median niin kuin toimesta, niin se on ihan toinen. Mutta niitä nyt tässä katsellessa ja taas koko ensi viikko, prepare your anus, kun tulee ihan helkkaristi Ilta-Sanomiin ja Iltalehtiin ja kaikkiin mahdollisiin roskamedioihin juttua siitä, että ketkä oli humalassa jatkoilla ja ketkä oli pukeutunut todella huonosti, muotimoga ja näin poispäin. Se on aina tätä, tää on tätä suomalaista, supisuomalaista, ruvetaan haukkumaan, koska joku pukeutui jotenkin. Mut ihan sama, mä haluaisin kuulla minkälaisia itsenäisyyspäivän perinteitä teillä on, jotkut käy haudoilla silloin. Esimerkiksi me käytiin ainakin joskus parin tyypin haudalla. Ja sitten se loppui ja sitten me siirrettiin se siihen, että me käydään niin jouluaattona haudoilla. Ja joskus me tehtiin myös sitä, että me syötiin jouluruokaa silloin. Eli meillä on tavallaan pikkujoulut ja me syötiin niin kuin kinkkuu ja tällaista. Me otettiin pieni varaslähtö siitä, me syötiin niin kuin itsenäisyyspäivänä. Ja se oli ihan jees, mutta toisaalta kun sä koko vuoden odotat sitä kohokohtaa joulussa, eli sitä superhyvää ruokaa, niin se, että sä syöt sitä jo itsenäisyyspäivänä, tavallaan pilaa sen tunnelman. Koska kun venaat vuoden sitä, sit sä vedät sitä sen koko sen väliviikon, kaikki niitä rippeitä ja sitä kinkkua, sitä samaa kuvivaa, kylmää kinkkua ja samoja porkkanalaatikon jämiä, niin sit sitä syö aina sen verran, että sä kyllästyt. Ja sit se taas tuntuu siltä, että se vuoden odotus on palkittu, niin kun sit kun sä syöt seuraavan kerran sitä. Niin mä oon ihan iloinen siitä, että me ei enää tehdä sitä. Mä tehtiin sitä ennen, mutta nykyään ei varsinaisesti ole mitään itsenäisyyspäivän perinteitä. Ei ole mitään, että menisin perheeni kanssa istumaan iltaan jonnekin ja esimerkiksi katsomaan näitä linnanjuhlia tai mitä tää on, itsenäisyyspäivän vastaanotto ja näin. Olisi kiva kuulla minkälaisia itsenäisyyspäiväperinteitä teillä on, jos on, ja jos on joskus ollut, niin minkälaisia. Ja mitä itsenäisyyspäivä merkitsee teille? Kovin monille se ei varmaan merkkaa mitään, mutta olisi kiva kuulla, jos se jollekin merkkaa jotain, niin kirjoittakaa kommentti tuonne alas. Ja mä myös kuulin, että mun joulukalenteri, siinä on ilmeisesti kaikissa lukuissa sama kuva. Ne kuvat ei merkkaa mitenkään siihen, mitä sä voitat, vaan se päävoitto siellä, se viimeinen, ne kaksi viimeistä raaputusta. Eli se on ihan sama, mitä ne kuvat on, ne tulee olemaan samoja. Eli mun on ihan turha oikeasti edes raaputella niitä ja toivoa saavani jotain, koska mun pitää vaan odottaa siihen, että mä saan jouluaattona. Mä oon tehnyt itselleni lupaukset, jouluaattona mä vasta raaputan sen päävoittoikkunan ja katon, voitiks mä mitään. Joten tylsää, koska mun mielestä viime vuosina oli silleen, että piti katsoa telkkarista joku ohjelmaa, että niissä oli jotain koodeja ja niillä sä pystyt voittamaan. Ja jos oli saanut näin ja näin monta kuvaa, niin sit sä voitit jotain. Vai muistaaks mä väärin? Mä en ole ikinä omistanut lumilyhtykalenteriin. Tää vuosi on ensimmäinen ja nyt se menee ihan perseelle. Siinä on tylsät kuvat ja samat kuvat. Mun tuuria. Mutta pitäkää superhauska itsenäisyyspäivä, superhauska viikonloppu. Ja me nähdään taas huomenna videoiden merkeissä. Katsotaan mitä keksitään. Huomenna varmaan on tekemään joulukaupoilla ja ehkä paketoida toi kahvinkeitin. Ja mä muuten sanon sen, että tuonne tuolla näkyy toi. Tuolla se Edspeaks-kyltti. Mähän sanoin, että mä en niin ikinä saa asennettua sitä. Nyt mä sain sen. Kelatkaa. Tänään mä naputtelin sen tuonne. Cool. Super cool. Ei mitään. Nähdään huomenna.